No niin, ja aamupäivää ja sitten täältä omalta plassilta. Ja saatiin vähän pikkuisen jotakin aikahan, kun aikani ratkutin tuosta, että tuolle pitää jotakin tehdä ja nyt se vissiin sitten tapahtuu. Elikkä siinä on Pipin serkku nyt hommissa ja tältä mieheltä hommat tapahtuu. Ilmeisesti se pistetään niin kuin aika lailla uusiksi. Tuota voisi vähän kyllä karsia tuota puustoakin tuosta päältä sitten ja se varmasti tapahtuukin. Ja sitten kaikki, mä sanoin, että kaikki romut roippeet pois sitten ja mieluusti johonkin muualle kuin tuonne rompekasahan tuolla, mikä on tuolla takana tuolla tuo aikoonansa Tipin sen alkoholisten veljen polttamakin tuo tönö tuolla takana, jossa pidettiin kanoja yhteen aikaan. Vaan meikäläisellä tämä liikkuminen sillä lailla nyt vähän köppäästä, ettei oikein pysty noin riippuvaisiin töihin osallistumaan, vaikka kuinka mieli tekisikin. Tuossa sitä vastoin olisi kyllä puuhaa tuossa meidän puskis nuos keltaasi. Siitä pitäisi jo kiiruus ottaa sellainen melkein 1,5 metriä tuolta pois. Pitääkin kysyä tuolta Sanjalta, etteikö sillä olisi sellaista työkalua, millä se joo perkele, niin tuonne niitä rompeita. Saatana, kun on tarkoitus, että ne viedään pois täältä tontilta. Tuonne saatana. Koska se ei ole meidän maata tuolla se, mihinkä ne pökkää tuolla aidan toiselle puolelle. Se on jonkun muun maata. Mä olen ottanut hengitetty hommiin tänne. Joo. Joo, jos se olisi tuosta vähän jotakin selvää, mutta en tiedä, katsotaan sitten, tuleeko siihen vain uusi katto. Mähän olen tuohon uusinut tuon etuosan, mutta sekin on jo tuota niin paskana tuo etutaso tuosta. Se Jounin kanssa silloin takavuosina, kun se oli vielä tuossa toisessa paikassa, niin laitettiin se. No, tehkö nyt nuotten rompeiden kanssa, mitä en mä jaksa ruveta vääntämään. Ei jaksa kaikkia ruveta, mutta vielä se tulee eteen sekin aika, että joku tuosta huomauttaa tuosta takaosasta, että ei sinne kaikkia tuota niin rompeita saisi laita. Mutta mä en jaksa siitä ruveta vääntämään. Mä oon niin monta kertaa siitä sanonut jo. Täällä on Tipin bisneksien jäljiltä jäänyt aika hyvin jäitä. Jaha, täällä on vielä näin paljon juomiakin. Joo. Mä noita limukoita kovin kappaleen harrastelen, että mä mieluummin juon mehua tai vettä. No joo, josko mä keskityn sitten omihin hommihin, niin tässä ja toisella silmällä sitten kattelen tuota hommaa tuossa.